2000-luvun alussa niin huomattiin, että täytyy ruveta valmentajia kouluttamaan ja nyt me käytetään nimitystä tiimivalmentaja, koska näytti silleen, että tiimivalmentaja ei juuri kukaan kouluta. Ja se oli ensimmäisellä nimellä sitten 2000-luvun alussa, niin tietysti meillä on aivomyrsky, tulimyrsky, niin valkkumyrsky. No, osalle valkku merkkaa siis valkoviiniä, niin ei ymmärtäneet edes, mikä tämä nimi on. Niin tiimakatomisessa aina taipuusta keksiä semmoinen nimi, joka ei hetikään avaudu. No sitten me muutettiin se valmentaja myrsky, mutta ei ollut tyytyväisiä sillä nimellä, ei muistaakseni järjesty yhtään. Niin sitten silloin 2004 syntyi tämä, ensin Joensuussa tehtiin yhden porukan kanssa, sillä ei ollut mitään nimeä, se oli Joensuun radikaalit opettajat. Nyt sitten tehtiin tämmöinen idea, että tuotteelle pitää olla nimi. Ja Hassen kanssa kerran Joensuusta tulomatkalla keksittiin tämä nimi Tiimimestarit. Ja sitten se oli siitä helppo, kun se oli keväällä, niin muistin seuraavana syksynä, heti 2004 syksyllä, niin meillä oli Tiimimestarit Areenalla ensimmäisen kerran. Ja se järjestettiin alussa Society for Learning Organization, eli tämä Suomen Sollin, mikä on tämä Peter Sengen ideoima verkosto yhteistyössä. Ja sitten nyt vähitellen meillä on kasvanut tämä tiimivalmentajien verkosto, niin meillä on ihan oma tapa